Se on moro! Tervetuloa tallille. Nyt on aika hyvä fiilis. Näette, että tuossa on tommonen aika iso paketti. Niin tämmönen vähän jäkkäämpikin kaveri alkaa innostumaan. Ei pysty pidättelemään sitä innostusta. Maltoin olla avaamatta. En ole edes kurkannut tonne pakettiin ennen tätä videoa. Eli se on ihan aidosti oikeasti kiinni. Ja tässä vaiheessa jo Marteliukselle kiitoksia. Martelius Exhaust Oy, niin Laitilasta, niin päästiin hyvään diiliin tuosta pakoputkesta, niin terveisiä sinne Laitilaan. Ja niin tällä videolla olisi tarkoitus, ensin avataan, katsotaan mitä tuo laatikos on. Sitten mä käyn tuossa pihalla, mä näytän ne sitten siinä videon lopussa vasta ikään kuin ennen ja jälkeen. On vähän kaasuttelua ja kiihdyttelyä, katsotaan vähän, miten se ääni muuttuu. Niin mä käyn ne tuossa tekemässä, eli ensin katsotaan mitä laatikosta löytyy. Sen jälkeen mä otan auton ylös, otan vanhan putkiston pois ja lyödään uusi putkisto tilalle ja homma pitäisi olla sillä sipuli. Eli paketin avauksen jälkeen niin mä näytän vielä tuosta listalta, että mitä kaikki tuli ja perustelen vähän, että mihin päädyttiin. Mutta nyt kolme tuumasta virtaavaa putkistoa Marteliukselta niin turbovolvoon, niin ei voi muuta kuin hymyillä. Mä vähän esikasasin sitä putkea tähän ja katsoin, että mihin tulee mitäkin klemmaria, niin käykää kattoo, hei, mä laitan tuonne videon kuvauksiin, niin kolme Marteliuksen videoa, siellä on niiden 940 turboprojektista, siihen laitettiin, nyt en ole ihan varma, että oliko ihan täysin sama setappi, mutta samantyyppinen, todennäköisesti vielä vähän paremmin virtaavalla katalysaattorilla ehkä. Ja sit siellä on pari loistavaa videoa yrityksen toiminnasta, niin Arto Marteliuksen kertomana, niin ne on todella laadukkaasti tehty ja hyviä. Mä en itse tykkäsin, niin käykää katsomassa, niin kiitos kovasti etukäteen. Tämähän on aika arvokas putki, tää on varmaan joku tonnin setti, tämä OVH-ltaan ja mitä tähän pakettiin kuuluu, niin tässä on toi downpipe 3-tuumainen, eli se lähtee tosta. Ja sitten tulee toi katalysaattori, niin mulla on tää Turbo Sportcat 200 CPI, koska keskusteltiin, että sen pitää suodattaa pikkusen enemmän, koska tää tulee ihan siviililiikenteeseen, niin toi pitäisi mennä nyt pakokaasupäästöistä hyvin läpi seuraavassa katsastuksessa, nähdään. Ja sitten toi etuvaimennin on tossa ja sitten on takavaimennin on tossa ja sitten on vielä toi JT Tuningin Race Outlet tippi, eli se on vielä sitten tämmönen hyvin simppeli koska mä tosiaan olisin halunnut tähän sen pappamutkan, mutta sitä ei niinku, tää tulee niin tonne taakse, sitä ei saa tohon oikein kunnolla tehty ainakaan näillä nopeilla aikataululla. Ja mä tosiaan sitten vielä sanoin, että mä haluaisin kahdella vaimentimellä, että se hiukan pienentää sitä murinaa. Mutta nämä on kuulemma läpivirtaavia. Mä näytän täältä. Niin. Ei vaikuta virtaukseen, vaikka on kaksi vaimenninta. Niin kuin näette, niin se puhaltaa tuolta suoraan läpi. Mutta pitäisi pikkusen paremmin vaimentaa ja ruostumattomasta teräksestä, mutta samaa tarinaa vielä löytyy tarkemmin niistä Marteliuksen omista videoista. Mutta sitten nostetaan turbo ylös ja otetaan vanha putki pois ja katsotaan vähän, että mikä on ero ja uusi tilalle, niin päästään testaamaan.
Nyt mä sain vanhan sieltä pois. Vielä anturi pitää siirtää tuohon. Siellä on valmis paikka tästä, niin kyllä tossakin eroa on. Mutta sitten kun mennään tänne eteenpäin, täältä vielä, niin ihan kunnon rööri tulee täältä katalysaattorista, mutta kyllä ero näkee paljalla silmällä. Mutta sitten kun mennään tänne takapöntön kohdalle, niin kattokaa minkälainen ero. Eli jos mä mittaan tästä tämän vakioputken, niin tämähän on tästä takapöntön takaa niin 49 milliä vähän reilu. Eli se on se, tuolla näkyy, se on toi 2 tuumaa suurin piirtein. Ja sit kun mennään tänne ison rööriin, niin täällä on 74, eli tämähän on siellä 3 tuuman hujakoilla. Niin kyllä siellä kuulkaa, käy virtaukset vähän eri tavalla. Ja nyt ei näe tuosta vanhasta pöntöstä, niin nähdään jo heti, kun tuossa on sisääntulo tuossa kohtaa ja ulostulo tuossa kohtaa, niin ei se sieltä suoraan virtaa. Eli ja tuolta paistaa valo läpi, niin on näissä vaan merkittävä ero. Ja sitten jos katsoo pakoputken päätä vielä, tämä tietysti mulla ei ole se tärkein. Mä haluaisin, että tämä olisi mahdollisimman pieni se ero, niin siinä on vanha ja siinä on uusi, vähän vaikea ehkä verrata. Ei niissä nyt suurta eroa tässä ole, mutta ei tarvikkaan. Parempi mitä huomaamattomampi se on, niin sen parempi. Mutta siinä on nyt vanha, sain pois ja mä vaihdan toin hanturi vielä ja sitten lyödään uusi paikalla. Ja se onkin aina kivampi, kun saa pala kerrallaan laitettua ja asennettua kunnolla. Niin tämä saksinostin ei ole paras mahdollinen pakoputkisto asentais, kun siellä on toi nostinmekaniikka on pikkusen tiellä, mutta toisaalta siinä on helppo sitten nostaa niitä osia siihen päälle. Niin. Mutta kyllä 2-pilarinosturi ei olisi mitään eessä, niin se olisi tässäkin hommassa se ehdottomasti paras, mutta mä rupean laittamaan pala kerrallaan. Meillä on täällä nyt sensori jo uudessa putkessa kiinni. Mä sain tänne apuvoimia, niin ruvetaan laittaa putkeen paikalleen. Meillä on myöskin, missä mä laitoin, meillä on täällä vähän tahnaa, niin otin tämmöstä Fennon pakoputken asennustahnaa. Tämä pitäisi sinne käydä. Suositellaan, että tahnaa aina noissa Marteliuksen putkissa, missä on noin muhviliitokset, niin suositellaan, että sitä käytetään, niin me laitetaan tätä nyt sinne, mutta me otetaan tuosta sellaisia hauskoja klippejä, niin me ruvetaan nyt sovittelemaan putkia paikalle. Let me tell you.
siinä sitä nyt on, kuulkaa, 3 tuumaa tuota väylää virta tällä pakokaasulla tässä turbovolvossa. Se tuli nyt varsin hyvin sinne, täytyy kyllä kehua, eikä ole mikään maksettu mainos, että sopii kyllä melkein heittämällä. On sen verran paksu toi putki, että piti vähän katsoa, mä ensin aina sovittelin ilman tahnaa, että missä järjestyksessä mikä laitetaan, ja sinne se hyvin meni. Tää ei ole tosiaan mikään optimaalinen tää saksinostin tässä pakoputken asennuksessa, mutta toisaalta tässä oli se hyvä, että mä sain sitten tähän laitettua noita tukipuita. Oli tossa, niin mä sain sen säädettyä sillä tavalla, että se on nyt tuolla, se nuolee näissä kohdin ihan pohjaa, että tätä lähemmäs pohjaa ei putkea oikein saa. Tuolla katalysaattorin päällä on tilaa, mutta noi kiinnikkeet on lähes kiinni noissa suojapelleissä, niin se on nyt niin tiiviisti nyt siellä kuin voi olla. Suojakumit, tukikumit on kaikki siellä paikallaan ja klemmarit kiristetty. Kaikista haastavin oli toi downpipen lähtö. Eli se on tässä turbovolvossa alun perin, se on tosi ahdas se laipajuuri, niin että saa ne mutterit siellä. Ensinnäkin saa ne jengoilleen ja sitten se kiristäminen, niin sinähän ei mahdu kuin tommonen ikään kuin toi lenkkiavaamisen toinen pää. Miksi sitä leukaa nyt sanotaan ja niillä kun sieltä nitkuttaa, niin se on pikkusen vie aikaa ja kärsivällisyyttä, mutta nyt on sieltä turpolta asti, niin kaikki on kireellä ja toikin on kiinni tuossa on vaihdelaatikon kohdalla se kiinnitysrauta, niin sekin on nyt kiristetty ja katalysaattori on siellä tahnat välissä ja nyt tässä ei oikein näekään, mutta se tuli aika hyvin. Tästähän on hävinnyt vähän tätä helmaa täältä, että tämä voisi jossain vaiheessa vaihtaa uuden tämän muovin, koska nyt tämä pää osuu tänne tosi kivasti. Täällä on sormen verran täällä tilaa. Mä vedin tuohonkin tahnaa, en tiedä oliko se vähän turha. Ja tämä jää nyt tänne. Täytyy katsoa, että siellä olisi varaa kyllä vähän tuoda sitä muutama sentti näin, mutta se voi olla tuonne vähän piilos. Mutta tähän mulla oli se ajatus, että hän olisi saanut sen pappamutkan, mutta tämä tulee tosiaan niin lähelle tänne päätyä tämä viimeinen vaimen, niin että hän ei oikein tahdo sitä saada. Pitää sitten katsoa, että taivutetaanko tästä pikkusen alas ja tehdään joku pikku pilli tuohon, niin ei se näyttäisi niin pahalta. Toki murinat on varmaan sitä luokkaa, että sen kyllä erottaa, mutta nyt mä losken auton alas, katsotaan miltä se näyttää, kun auto on tontissa ja sitten tehdään videon päätteeksi tietysti äänitestit ja koeajot. Ja sitten voidaankin kohta ruveta tilaille sitä dynoa, niin nyt meillä on uusi putki ja se välijäähdytin tuolla, niin katsotaan, että olisiko niillä ollut mitään vaikutusta tehoihin. Putken mukaan tuli pari Marteliuksen tarraa, niin mä laitoin ne nyt tähän 145 tuohon Racing Divsin viereen, niin kun eihän sitä nyt passaa sleeperiin laittaa paljastavaa tekstiä, eli täällä nyt ei mitään tarroja ole, mutta mä olen tosi tyytyväinen, miten se tonne tulee. Se ei täältä niin kuin näy juuri lainkaan, tuolta pikkusen paljastaa, mutta tuolta kohtaa se on just, sehän nuolee niin kuin ihan sitä lattiaa, niin tosi vähän näkyy niin kuin tältä puolelta, josta edellinen pakoputki ne istui vielä istui huonommin, vaikka tämä on nyt tosiaan niin 3 tuumaa, niin se luulisi, että se tuolta näkyy tosi hyvin, mutta mä oon äärettömän tyytyväinen. Se meni sinne hyvin. Jonkun aikaa tässä toki meni, kun se tuonne askareltiin, mutta sopi niin kuin oli luvattu. Ei täältä niin kuin roiku eikä näytä mitään, niin ei muuta kuin mä pistän koneen tulille ja ajan sen vähän lämpimäksi ja sitten otetaan ääninäytteet.
Mä oon kyllä tosi tyytyväinen. Osa saattoi odottaa semmoista rallin pauketta, mutta sehän ei tässä nimenomaan ollut tarkoituksena, vaan ajatuksena oli se, että me saadaan huomattavasti paremmin virtaava putkisto ilman, että se herättää hirmuisesti pahennusta ja huomioon. Kyllähän toi aika mureen ääni, kun sen ajaa sisälle ja se tuossa käyrä hyrskyttää, niin on se ihan kiva ääni, mutta tuolla ulkona se sopivasti juuri hämärtyy. Ja oikeastaan sitten vasta kun oikein laitetaan hönkää tonne pannuun, niin sitten siellä putkessakin alkaa oikeasti tapahtua. Toi pitäisi riittää 500 hevosvoimaan asti, eli on vielä reserviä, ei ole puolivälissäkään vielä. Niin ihan loistavaa. Kiitos tosi paljon Martelius Exhaustille tästä nopeasta toimituksesta. Mä oon äärettömän tyytyväinen. Sitten oli vielä se, että oli helppo asentaa, niin kuin näitte. Se meni suurin piirtein kertaalleen kun heittämällä sinne paikalleen. Ei tarvinnut paljon harjoitella, ei tarvinnut modata eikä muokata mitään. Kaikki kiinnikkeet osu kohdalleen ja klemmarit toimi. Kaikki oli, ei mitään moitittavaa. Ja nyt mä vielä rytytin tuossa pihaerikoiskokeilla vielä aika huolella, niin se ei yhtään kolissu eikä kilissy, niin se on siellä jämäkästi paikallaan, niin mä oon kyllä tosi tyytyväinen. Ja nyt täytyykin ehkä ruveta sitten kyselemään, että mahtaisiko Martelikselta löytyy mitään herkkuja tuohon mun P20-projektiin, tähän 145 Volvoon. Mä tiedän, että heille ainakin on ennen vanhaan ollut eskortteihin peltisarjaa ja muuta. Että siitä se on tainnut se tarina lähteekin liikenteeseen. Ja sit mä tiedän vielä, kun mä mietin tähän vaiheeseen, mutta en vielä lähtenyt päivittää turboa, että Martelikselta löytyy niin sellainen turbo tai sellaisia turbovaihtoehtoja, mitkä sopii tuohon alkuperäiseen pakosarjaan, että mun ei tarvitsisi mitään ylös ja eteen pakosarjaa vielä vaihtaa ja se sopisi heittämällä tuohon nykyiseen putkeen. Se on yksi sellainen mielenkiintoinen vaihtoehto, mutta sitten täytyy vielä katsoa, että mitä muuta siinä samassa hötäkässä pitää vaihtaa. Mutta meillä on sitten se tavoite, että me päästäisiin sinne noin 300 hevosvoimaan, olisi ehkä se pitkän ajan tavoite. Tästä mennään niin kuin pikkuhiljaa, koska mä tiedän, että toi laatikko, tässä on tämä automaattilaatikko, niin se noin 300 suurin piirtein taitaa kestää. Toki silloin nyt niin paljon kilometrejä takana, että se voi pettää tuossa ihan milloin tahansa. Ja yksi juttu, mikä pitää päivittää, niin on toi perä, koska tässä on toi G80. Sehän ei ole varsinainen lukkoperä, vaan se on semmoinen lukitsin, eli se ei toimi niin kuin noi LSD:t, niin se ei ole läheskään yhtä hyvä. Mutta hei, kiitos kun katsoit tämän videon. Muistakaa pistää kommenttia, käykää kurkkaamassa ne Marteliuksen videot, mitkä löytyy tuolta videon kuvauksista. Pistäkää tälle videolle peukkua, tosiaan kommentit alakertaan. Jos et ole kanavaa laittanut vielä tilaukseen, niin muuta kuin kanavatilaukseen, muista soittaa kelloa, niin tiedän milloin näitä Hanssin tallin videoita tulee. Me nähdään seuraavassa videossa. Se on moi! We'll be right back.